Iskelmän tekijöissä tänään Jyrki Nurminen, et sävel. Moikka. Moikka vaan. Terve. Hei, te olette löytäneet tienne huvilintuun. Kyllä me näin ollaan tehty. Loistavaa. Oli vähän mutkan takana, mutta... Mistä tulitte? Riihimäki. Lahdesta. Forssa. Joo, Riihimäki on hyvä paikka. Mäntsälä. Okei. Okay. Missä teillä on viimeksi ollut keikka? Hirvensuuli Huittinen. Hyvä, joku muistaa. Joo. Niin. Se on vissi yleensä niin, että menee niin vauhdille, että ei enää oikein muista, mistä se on tullut. Minne seuraavana menee. Päivänä on jo yllättävän vaikea monesti muistaa, että missä me eilen oltiin. Mm. Joo. Sitä aina monesti porukalla mietitään, että hetki. Kyllä sieltä löytyy aina. Niin. Onneksi teitä on monta, niin joku on niinku selvillä siitä, että missä ollaan oltu. Hei, miltä kesä näyttää? Onko paljon keikkaa tiedossa? Sopivasti. Sangen sopivasti. Että joo, saadaan mennä. On siellä sitten aika tiukka toi heinäkuu, kun meillä on siinä loma, niin siinä on 11 päivää lomaa ja muistaakseni 17 keikkaa, ettei siinä paljon vapaapäiviä siihen kohtaan jää, mutta oikein mukava kesä kyllä. Loistavaa. Se on ihan hyvä, että siinä kerkitte vähän lomailemaankin. Mitä te teette sitten, kun te lomailette? Uidaan. Ui. Mä yleensä treenaan ja teen pihatyötä tuolla sälinkäällä. Siellä niitä riittää. Kaiken mahdollisimman rästihommat, mitä on muuten jäänyt, niin niitä yritetään paikata. Niinkin kaukana näistä hommista, kun mä lähden tangomarkkinoille. Oh, no niin! Mitäs sä meinaat? No, mä oon joko ihan vaan oleilen tai sit saatan lähteä jollain halvalla lennolla käymään ulkomaille vähän ihmettelee, mutta siinä ne yleensä vaihtoehdot on. Niin. Mut kuitenkin hiukan irti ottaa kaikki muut paitsi. Lähetkö tanssimaan sinne vai kuuntelemaan musiikkia vai töihin? Ei töihin, ei todellakaan töihin, ihan vaimon kanssa tanssimaan. Tanssimaan nauttimaan markkinoista. Me ollaan käyty, se on meidän semmoinen kesälomareissu ollut jo useamman vuoden tässä. Se sattuu hyvään aikaan ja siihen on sattunut hyvään aikaan aina yleensä vähän niin kuin lomatkin. Loistavaa. Kyllä vaimon kanssa pitää välillä käydä tanssimassakin. Ei varmaan kauhean useasti niin kuin muuten pääse vaimon kanssa tanssimaan. Vai miten? Mä ajattelin, että olette keikoilla kuitenkin varmaan silloin, kun ne tanssit on. No kyllä silloin tällöin, kun vaimo mukana keikoilla, niin kyllä silloin tulee käytyä tauolla tanssimassa. Sitten on, jos on kaksi orkesteria niin kuin nytkin, niin kyllä sitä käyttää hyväkseen sitten se toisen orkesterinkin tarjonnan. Mutta tosiaan niitä päiviä, että lähettäisiin sitten viikonloppuna tai näin tanssimaan, niin niitä on aikas vähän. Niin. Että toisaalta ei se kyllä harmita, että on töitä. Se on totta. Mites muiden tanssitaito löytyykö? No muut saa vastata. No siis kyllähän mä oon paljon tanssin silloin ennen niin kuin näitä keikkojuttuja, mutta kyllä nykyään aika vähälle jää, että jos on lomaa ollut ja lähellä joku sopiva ilta sattuu olla, niin sitten on käynyt muutaman kerran, mutta ennen tanssin melkein yhtä paljon kävin tanssimassa iltoja kuin nykyisen keikalla, ei nyt ihan, mutta kuitenkin. Okei, olin tosi aktiivi kyllä. Joo, no entäs muut? Aika hiljasta on vai? Tanssi on harrastuksena itselläkin. Loistavaa. On. Että aikana oli Järvenpään Kavalierissa. Ilpatas tuli oltua tämä 3,5 vuotta ja tuli sitten leinattua alakeita siellä ja tämmöistä. Tanssi on hyvä harrastus. Mä käyn avovaimon kanssa tanssimassa kyllä. Aina kun vaan päästään ja aina kaikki tauot yleensä tanssitaan, kun yhdessä liikutaan. Tanssi on erittäin hyvä liikuntamuoto. On, sitä se on. Se on ihan loistava. Entäs sinä? Mä oon niin sanottu oma vastuu tanssittaja. Elikkä se on ihan daamin omalla vastuulla, jos lähtee kävelemään. Tämä oli ihan uusi termi. Onko tämä lanseerattu? Mukana. Niin. Tämä täytyy lanseerata varmasti isommallekin porukalle joskus. Hei, käykö teidän keikolla paljon ihmisiä myös kuuntelemassa vai onko ne yleensä sitten tanssijoita, ketä siellä on? No kyllä joo, jonkun verran. On aina, tietysti riippuu vähän suunnastakin, mutta kyllä niitä kuuntelijoitakin löytyy ja sitähän on aina sanottu, että tanssia, tämä kuuluu kaikille, että ei täällä pakko ole tanssia, että saa todellakin tulla kuuntelemaan ja tanssityylihän on aina vapaa, että ei tarvi, vaikka me sanottaisiin, että nyt tulee tsatsaata, niin ei sillä tarvitse tsatsaata tanssia, voi tanssia sillä tyylillä kuin kuvittaa, että ilman muuta tulkaa vaan nauttimaan musiikista keikoille ja tanssimaan, jos siltä tuntuu. Tanssipakkoa ei ole, ei saa vaan kuunnella. Ei, niin. Ei missään nimessä. Että
kiva vaan, jos tulee kaikenlaista väkeä niin kuin viihtymään. Joo. Mikä on teille semmoinen kesäbiisi, mikä on teidän ohjelmistossa aina sitten, kun toi kesä tuolta joskus lämpenee vielä? Vielä ei ole ihan niin lämmin, mutta toivottavasti kohta. No en tiedä muuta, mutta tietysti Suvivalssi on varmaan semmoinen, mitä kesällä voilla tulee tietenkin sitten soitettu ja laulettua, mutta ei ehkä muina aikoina kyllä. Tuleeko muilla mieleen? Ei ihan heti sellaista tiettyä pläjäystä, että mikä se nyt olisi. Oliko sulla joku ajatus? Ei. Hei, onko teillä yhteistä kotilavaa, mistä olette ollut eniten tai on lähin tai on joku paikka sydämessä tai joku sellainen erityinen lava löytyykö? No yhteinen koti on kyllä tuo keikkapussi, että siellä voidaan olla varmaan enemmän porukalla kuin omien perheiden luona, mutta ei kai meillä sellaista että se olisi kaikkien tällainen yhteinen, että tietysti jokaisella kotiseudulla on varmaan oma tällainen paikka, missä on sitten ehkä eniten tuttunut käydään. Mulla nostaa tietenkin Lahdesta löytyy Orimattilan Kehreämä, vaikka nyt on Lahdessa, niin on sellainen niin kuin erityinen paikka mulle kyllä, että on siellä tavallaan ensimmäisiä keikkoja tehnyt. Se on jäänyt siinä mielessä spesiaalinen mieleen. Ja sitten totta kai niin kuin siellä Lahden sitten Pesäkallio ja Jenkkapirttiin, tämmöiset on, missä on paljon tullut, käyty tanssimassa silloin ennen keikkailua, niin on silleen tuttuja paikkoja. Joo, okei. Onko teillä omia biisejä kanssa? Ei oikeastaan, ei ole. On kyllä... Sitä aina kysellään ja sitä pitäisi työstää ja aina se on sellainen ikuisuusprojekti. Ei lähdetä siitä nyt jauhaa sen enempää, koska sitä on jo niin monet kerrat niin kuin pyöritelty ja se ei ole koskaan edennyt mihinkään. Mutta luvataan, että luvattaisiko me, että tänä vuoden aikana saadaan kyllä jotain uutta aikaiseksi. Pystytäänkö me lupaa tämmöinen? Miettikää tarkkaan. Mä jo tässä pojille heikkona hetkenä lupaudun, että ensi keväänä niin aprillimasurkka tulee. Aprillimasurkka. Jes, tämä ainakin pidetään ja katsotaan sitten, että miten tämä sun lupaus tämän vuoden puolella vielä. No katsotaan, joutuuko menee puihin siitäkin jälleen kerran. Joo. Hei, mitä teillä keikkapussissa tapahtuu? Kuka tekee mitäkin? Miten aika kuluu? No saanko sanoa sen verran, että mun mielestä on ihmeellistä, että Tomppa ja Have on aina nukkumassa. Ihan välittömästi, kun tulee kyytiin, vaikka on kauhean pitkäkä matka, niin molemmat on nukkumassa. Mä en voi käsittää sitä, että miten on noin hyvät unenlahjat. Have ei nukkunut puolustukseksi niin voin sanoa, että mä oon sen tämän bändin Nestori. Kyllä. Mikä sun puolustuksen puheenvuoro on tässä kohtaa? Mä oon kai sitten se kaikkein suuri unisin. En tiedä. Käyttää hyväkseen sen ajan, mikä on, ja kun mahdollisuus on laittaa vaaka-asentoon, niin kyllä sitä mielellään sen silloin tekee. No niin, entäs muut? No, Pertsa varmaan kyllä eniten kyllä ajaa ehdottomasti, ja mä istun kyllä yleensä siinä apparin paikalla sitten seurana, ja sitten siinä tulee myöskin tehtyä ihan jotain tällaisia matkalaskuja, kirjanpitohommia ja muita tällaisia teostoilmoituksia, näitä, mitä nyt sitten aina pitää tehdä myöskin, niin niitä juttuja siinä samalla sitten tehtyä. Mutta totta kai me sitten vaihdellaan kuskiakin sitten, että ei nyt tarvitse niinku väkipakalla yhden ajaa, että kun rupeaa väsyttää, niin sitten kuskin vaihtuu. Joo. Missä, pyöriks te ihan koko Suomessa vai miten menee? Joo, kyllä joo. Että ei muuta kuin sieltä vaan. Pohjoisessa tietysti on nykyään vähempi tanssitarjontaa sillä lailla, että siellä on ehkä vähän vaikeampi saada niinku semmoista niinku rundia aikaiseksi, että siellä on niin kuin pitkiä välimatkoja ja sitten, niin Rovaniemellä on itse asiassa tällä hetkellä pohjoisin, missä nyt ollaan käyty, että ei sen Lapimpaan ei ole menty. No mutta eiköhän se lasketa ihan Lapiksi kuitenkin. No, joo, kyllä joo, joo. Hienoa. Hei, kiitos ja oikein mahtavaa keikkakesaa ja ihanaa, kun te tanssitatte meitä kaikkia ja on ollut keikalla ja on viihtynyt ja uskon, että kaikki muutkin viihtyvät. Ihanaa, kun sinä jututat meitä. Kyllähän mä jututan, kiitos kun te tulitte ja mennään nauttimaan seuraavaksi sitten teidän keikasta. Kiitos. Kiitos.